Moikka kaikki ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tää video on raskausupdate viikoista 12-16. Eli tää tulee olemaan tosi pitkän ajanjakson ajalta, mut hirveästi ei oo siinä aikana oikeasti tapahtunut. Eli aloitan sillä, mun 12 viikko alkoi ultralla. Ja mulla oli niskapoimu ultra, missä katsotaan verikokeiden tulosten perusteella sekä sitten ultran perusteella tai niskapoimun mittauksen perusteella, että onko sikiöllä tavallaan vaaraa joihinkin kehityshäiriöihin tai Downin syndroomaan YMS. Ja mulla ei verikokeen tulokset ollut vielä silloin tulleet, vaan mulle selvisi vasta about viikkoa myöhemmin, viikolla 13, että mitään sellaista riskiä ei ole. Ja ultrassakin niin lapsi näytti erittäin hyväkuntoiselta ja terveeltä. Ainut ongelma oli, että se ultra kesti aivan tajuttoman kauan. Koska mun pieni lapsi halusi nukkua, hän ei halunnut herätä. Pahoittelen meteliä taustalla mun pyykinpesuvan päällä. Mutta mun itsepäinen pikkunen ei halunnut herätä. Ja me jouduttiin tosi paljon herättelemään ja sitten kun hän vihdoin heräsi, niin sit hän rupesi sukeltelemaan ja pyörimään ympyrää tosi paljon. Eli se oli sit vielä hankalampaa saada se mittaus. Mut vihdoin se onnistui ja mitään hätää ei ollut. Eikä mitään huolenaiheita. Lisäksi kaikki verikokeidenkin tulokset oli superhyviä. Eli kaikki on mennyt tosi hyvin. Ja ultrasta mä sain myös tämän kuvan, minkä mä nyt laitan teille tähän. Siinä näkyy lapsen pää ja sit vartalo, mut käsiä ja jalkoja tosta kuvasta on vähän hankala erottaa. Sen lisäksi 12 viikolla mun maha alkoi oikeasti jo kasvamaan ja 13 viikolla mä käytin jo äitiysfarkkuja. Aiemmin mä käytin niitä turvatuksen takia, mut nyt se ei ollut enää turvatusta, vaan mulla oli vauvamasu. Ja mä taisin 15 viikolla ottaa ensimmäisen kuvan mun mahasta. Mä oon just tullut suihkusta, muuttolaatikoita taustalla, mutta se oli ensimmäinen kuva, minkä mä otin. Eli sikiö on 5-10 gramman painoinen, eli superkevyt. Se on verrattavissa muutamaan siemeneen painoltaan ja silloin sikiö on 4-5,5 senttiä pitkä. Eli päästä peppuun joku suunnilleen tommonen. Silmät on jo silmäluomien alla, kun ne pysyy suljettuina 27. raskausviikkoon asti. Ja maksa, suolisto, aivot ja keuhkot alkaa toimii ja pään kasvu hidastuu. 13 viikkoa. Lapsi on nyt 10-20 grammaa, eli sen paino, sillä on tullut painoa ainakin puolet lisää. Ja 13 viikon alussa loppuu raskauden ensimmäinen kolmannes ja alkaa raskauden toinen kolmannes. Ja tässä vaiheessa sikiö alkaa näyttää jo oikeasti pieneltä lapselta, vaikka se on vasta niin pieni semmonen noin 5,5 sentin mittainen. Ja kasvoihin on kehittynyt jo silmät, nenä sekä suu. 14 viikolla lapsi on jo 35 grammaa. Se on aika paljon verrattuna edelliseen viikkoon, missä se oli 10-20 grammaa. Ja nyt lapsi on päästä peppuun, eli CRL-mitta,
on 7 senttiä. Jalkojen kanssa noin 8,5 senttiä. Ja tämän viikon alussa sikiön luuydin, maksa ja perna tuottaa verisoluja. Ja sikiö kasvaa voimakkaasti ja liikkuu tosi paljon, vaikka kovin moni ei tuossa vaiheessa vielä liikkeitä tunne. Viikolla 15 pää on edelleen aika iso suhteessa muuhun vartaloon, mutta se pysyy jo pystyssä kaulan ja niskan avulla. Ja hiuspyörteet alkaa just erottua lapsella. Sen lisäksi sikiö alkaa hengittää pieniä määriä lapsivettä ja harjoittelee hengittämistä. Ja sikiö alkaa tuottaa sylkeä ja nielemään lapsivettä. Ja silloin sikiö myös pissaa kohdussa, mutta lapsivesi uusiutuu koko ajan, niin sen ei tarvi lojua omassa pissassaan. Ja sitten sellaiset, mitkä alkaa kasvamaan, niin on imemiseen tarvittavat lihakset, mitkä kaikilla meilläkin on. Ja 15 viikolla mulla oli myös neuvola. Kaikki oli hyvin ja itse asiassa mun valmiiksi hyvä hemoglobiini oli noussut yhdellä. Ja se on edelleen erittäin hyvä. Sitten 16 raskausviikko, mulla ei taas ole mahasta tällä kertaa kuvaa. Lapsi on silloin noin 100 grammaa ja päästä peppuun 10 senttiä ja jalkojen kanssa noin 12 senttiä, mikä on tosi paljon ja sikiö kasvaa ihan hurjaa vauhtia. Ja sen lisäksi sikiön iholle alkaa kasvaa sellaista pehmeätä untuvaa karvaa ja siinä karvassa ei ole minkäänlaista pigmenttiä ja se yleensä ja se peittyy, ja koko vartalo peittyy lopulta sillä karvalla, mutta se yleensä katoaa ennen syntymää. Joillain lapsilla sitä voi olla vielä syntymän jälkeenkin, yleensä hartioilla tai sitten korvissa. Ja tämän viikon alussa, tai tällä viikolla, vartalo alkaa kasvaa huippuvauhtia, ja jalat pitenee samalla kun luusta vahvistuu. Ja jotku voi jo aika pian tämän jälkeen tuntea sikiön liikkeet, mutta mulla henkilökohtaisesti on istukka edessä, niin mä en tunne niitä liikkeitä niin hyvin, ellei lapsi potkaisi jonnekin vatsan sivuille tai johonkin hermoon tai virtsarakon kohdalle, niin mä huomaan sen vähän, että oho, outo tuntemus, taisi olla potku. Ja mä en vielä tällä viikolla, eli 16 viikolla, tuntenut lapsen liikkeitä. Ja tällä viikolla myös korvat saavuttaa sen lopullisen sijaintinsa. Ja ne pystyy tosi selkeästi näkemään. Ja iho on silti edelleen tosi semmoinen läpinäkyvä. Ja kaikki verisuonet kuultaa läpi. Ja tässä olikin kaikki viikoilta 12-17. Hirveästi ei tapahtunut mitään muuta kuin, että vatsa alkoi näkymään ja kasvamaan. Vaatteita jäi pieneksi, äitiysfarkut oli jatkuvassa käytössä ja treenitrikoot ei mennyt enää päälle, vaikka ne oli joustavaa kangasta. Tältä näytti mun raskausviikot. Tältä näytti mun raskausviikot 12-17. Laittakaa peukkua ylös, jos tykkäätte tästä videosta. Ja kiitos tosi paljon kaikille, jotka jaksatte aina vaan kommentoida ihania kommentteja mun videoihin. Niitä on tosi mukava lukea. Ja mä yritän vastata aina mahdollisimman moniin kommentteihin, mihin mä vaan pystyn. Mut me nähdään ensi videon parissa, ja se on moi!